Vittu kilisäänkö tosta kävelee läpi? Joo. Luumi tulee. Hyvä. Mähän sitä heti vittu naamaa lyön. Äijä juoksee tuon pikkukärrun kanssa. Meidän vittu luumi suuhun. Mä parkkeeran Taulu. kärryt tuohon saatana rappukäytävään. Tul sitten vitun luumi, kato, ne ei tässä nyt koko päivää ole aikaa taaskaan. Mummu vanha telkkari ja sitten täällä on tuffasta vanha tämmönen. Täällä on tuotetta, hei. Mitä siellä on? No niin, kato nyt. Kaikkea tommoista pikkuluuttia. Ja vähän isompaakin luuttia. Vanha telkkari ja tommoista näkyttää sitä vitu luumia täällä. Tosta kun se oven avaa, niin mä täräytän. Joku onnistuu tämmöisessä summassa, se on minä. Sun nappaa sieltä nopea kärry. Miten vettiin se? Mulla on täällä saatana koko vitun mummun tee-astiasto vittu. No niin. Kohta kerättynä tänne vitun. Ja mikä täällä? Kasvaa rikkaruohoa täällä meidän loppys. Nice. No, Ohi vittu saatana. Ohi vittu saatana. Teen nerveydeksi. Meni vitu ohi. Oho. Luikauti tuolta välistä tollain sitten, et sillä sitten, et morjes, että niin. Niin. Käydään laittaa eka pointti kiinni. Joo. Ei juu. On niin vitu vammainen sokkelopaska taas tää, et mennään mieluummin eteenpäin. Joo. Ja just rupee tulee sit semmoset bileet taas täältä vastaan, mä lupaan. Mitä? Ravataan haulikkoon yhden kuudin tuohon. Toden. Täällä on vittu iso patsas, kauhea patsas. Kattokärpänä viereisessä huoneessa. Asattaako se hengiltä? Mä katon tästä yhtäkkiä kuulee lipu. Täällä taas tuffasta vanha taulu. Vittu, täältä tulee tikki. Annan sen. No mikä? Ihan tuo, joo. No ne! Se vaan tuli. Ja vittu. Sä huomasit kaikki muut tommoset isot... Jaha, täällä on tikki. Okei, mä vaan vittu lensin tosta yli. Tässä on pointti. Onko se postiluukku? On tää vähän, mutta... Avataanko? Ei, noi tuodaan se patsas tänne, kato. Tuot se tonne alas. Siinä on katu pianoa ja peliä vehjettä. Joo, ton itse asiassa... Ja ton pianon nyt saa ainakin muualla kiikutettuukaan. Ei, niin, miksei? No ei oo. Voi sen sinnekin viedä mun puolesta. Monta kertaa menee hermota oviaukkojen kanssa. Mä veikkaan, että menee. Mä veikkaan vähän sitten menee.
Ei ollut pahakaan. Antaa se levätä siitä. Arvasin vittu, että jotakin tulee nyt ihan just nyt. Kai sieltä konkeli. Tehdäänkö kiinni vai haetaanko lisää? Joo. Kiivaa tässä on nyt vitusti tätä kaiken muista. Millä me tehdään tää piano? Pistääkö piano tohon vattalles päälle? Sä nostat ton patsaan tonne ylös ja mä nostan rahasekin ylös. Vaikka juu. Ainoa vatta täytyy ottaa vähän aikaa vielä pois. Ot pois P. Joo. Ja uudestaan, koska... Tää nyt se meni. Nice. Mihkäs me sitten mennään? Tänne. Luuttimassa sieltä nyt. Näkymätön äijä. Ota siitä. Tuolla menee sitten Ei, pelle. arvaanko tässä patsas? On kai. Täällä mihin mä oon menossa. Eikö tuo taulu? On täällä. Täällä on taulu. Vittu, haista vittu. Täällä varmaan on joku lippu. Mutta tää on ihan vitun kaukana. Ei se mitään, vähän kiikuttaa nyt tuotteet vähän sinne päin sitten. Avataanko me tämä? Avataan. Moro. Jaha. Moro. Vähän tuossa jossakin nyt. Liikellä teki pointtia täällä. Täällä on toinen. Jos tainutan sen ja ammuks sitä haulikolla naamaa. Ei. Antaa se. Kerromusia ylhäällä. Tommonen vitu likka taas. Joo. Pitäisikö tää laittaa kiinni tää pointti? Ja tullaan. Tuon taulun ainakin sinne.
Mä käyn lataamassa kans vehkeet. Juu. Pistä melkein tämän pointinkin. Kiva. Siellä perseillä. Sä vittu... Se ei teitä makeeta on. Vittu mä oon vaan taistelu täältä, saatana. Siltä jotakin hajalta. No juu kuule vittu, on sit semmoset saatana jormulit täällä kimpus taas. Mä lähden tuomaan rahasäkkiä sinne. Nice. Voiko sitä väittää, että tässä on joku iso luutti, että se on mitään? Älä liikut kärry. Vittu. Älä liiku. Ai jumala. Luumi tulee josta. Siellä se vitu paskalaatikko vielä. Vittu. Oliko se luumi? Heitetään tää kärrysuosiolla seuraavaa pointtia. Ostaako kyytiä vaan tästä? Joo. Pitäis jostakin vaan löytää vielä se pointti. Niin saatana mä pelastin. Tänne Täältä. jonnekin. Tuolla ainakin käymättä jotakin paikkaa vielä. Eikä me tarvitakaan kuin yksi pointti. Mä käyn kattoo vähän täällä. En. Mä vien tää kärry, missä torpe on, niin tonne pointille jo. Okei. Onks valmis? En vie. Joo, ehkä. Puto. No se meni
suorinta tietä alas. Okei. Putoaa nyt. Joo, ja champagne tuli sitten sieltä ja lähti ja... Ja oliko se champagne loppu se? Joo, ja... 7 000 markan orbi. Sitten on kärrys. En mä uskalla. Pointti on. Pistääkö kiinni? Vai? Mulla on ihan sama. No voi, no joo. Tupelle. Kiinni vaan vai? Joo. No jaha! Some fries siinä yhtäkkiä. No. Jaha.